Eli mä oon Lea Pulkkinen ja mä oon Espanjan katukoirat ry:n puheenjohtaja. Meidän järjestön kautta tulee varmaan vuosittain semmoinen 200 koiraa suunnilleen Suomeen. No mä sain mun ensimmäisen koiran 8-vuotiaana ja sillä lailla koirista tuli mulle semmoinen tärkeä juttu. Ja sitten aluksi mä toimin kotihoitajana joillekin muille yhdistyksille ja siitä se vaan lähti. Ne on vaan mun juttukoirat. No siinä on monta erilaista tarinaa. Metsästyskoirien kohdalla on se, että kun metsästyskausi loppuu, niin niitä hylätään silloin. Joulu on semmoinen, ostetaan joululahjaksi. Eläinkaupat on pullollaa koiria, niitä oikein tehdään sinne eläinkauppoihin niin, että niitä pentuja on paljon, pentutehtaat myy sinne, että jouluna ostetaan joululahjaksi koiria. Ja sitten kun ne vähän aikaa kasvaa siitä, niin ei niitä lapsia enää kiinnosta ne koirat ja sitten ne päätyy kadulle tai tuodaan tarhalle tai jätetään vaan johonkin. Tulee yksi vanha koira, mikä tuli aikanaan mulle, niin kun me mentiin sinne tarhalle ja mä näin sen seisomassa siellä tarhan pihalla ja se oli sen näköinen, että ihan pelkkä sen näkeminen niin kuin sai voimaan pahoin. Se oli niin huonossa kunnossa ja sitten me päätettiin, että me otetaan se mukaan ja viedään se eläinlääkäriin ja lopetettavaksi, koska ne ei lopettanut sitä tarhalla siellä. Ja sitten me haluttiin se niin kuin päästää pois ja sitten se koira oli mun sylissä sen koko tunnin matkan, kun me ajettiin sinne eläinlääkäriasemalle. Ja koko sen matkan mä itkin ja mietin, että miten, niin kun se painoi sen päänsä mun rintaa vastaan, mä ajattelin, että miten mä voisin antaa sille koiralle niin kuin jollain tapaa sen paremman loppuelämän vielä, että onko se enää mahdollista. Sitten me mentiin sinne eläinlääkäriasemalle ja se tutkittiin se koira ja eläinlääkäri sanoi, että se on vanha, tosi vanha, mutta että se on ihan niin kuin vahva koira. Että se oli ihan täynnä haavoja ja se oli ihan karvaton ja se oli todella kamalan näköinen. Että se kyllä näytti siltä, että se on jo mennyttä, mutta ei se sitten ollutkaan. Ja niin mä sitten päätin, että se muuttaa meille se koira ja se eli 4 vuotta meillä. Ja se on ehkä mulla semmoinen koskettavin koira, mitä mun eteen on tullut. Että sitten me jossain vaiheessa, kun me kuvattiin Suomessa se koira jalat jonkun syyn takia, en muista enää minkä takia, niin tuli ilmi, että se oli ihan täys hauleja, että sitä oli ammuttu ja että mikä sen niinku. Ehkä haluaisin tietää toisaalta että mitä sen elämässä on niinku tapahtunut, mutta mä oon ihan varma, että silloin oli ainakin se loppuaika hyvä olla. No, kriteerit siihen, että kuka on valmis adoptoimaan koiran, on ehkä se, että osaa ottaa niin kuin huomioon sen, että kaikki ei aina suju niin kuin ihan yksinkertaisesti. Että voi tulla ongelmia vastaan ja niihin ongelmiin täytyy niin kuin sitten, niiden kanssa täytyy tehdä töitä. Että on valmis sitten ottamaan apua kouluttajalta ja kysymään neuvoa meiltä ja näin, ettei niin, että kun tulee ensimmäinen ongelma vastaan, niin ilmoitetaan, että en mä nyt haluakaan, kun tämä ei nyt ollutkaan semmoinen koira kuin mä ajattelin. Että pitää olla valmis ottaa vastaan, mitä se tuo tullessaan. No, antoisin hetki tässä koko prosessissa on se, kun mä menen lentokentälle vastaan niitä koiria ja mä näen sen koiran, minkä mä oon siellä tarhalla mielessäni luvannut sille koiralle, että sä pääset pois täältä. Ja sitten kun se on tuolla kentällä ja menee vastaan, niin se on se kaikkein liikuttavin ja antoisin hetki, kun sä näet, kun se perhe ja koira kohtaa. Toki se on myös sellainen haave, että ihmiset adoptois koiria eikä ostaisi niitä valmiiksi tehtyjä koiria. Adoptois niitä, jotka on jo olemassa ja ilman kotia.